Pölkö. Pelle jänis. Hyppii ja pyörii kaveritten keskellä. Mutta hän on kuitenkin hankala sosiaalisuhteiden kanssa, kun hän usein seuraa tunteita. Se ei tohi pysähtyä kuuntelemaan kaveria. Sen sijaan se kuuntelee kaikkia vaaroja, mitä löytyy. Sillä on hyvä lihaa ja on tietenkin sen vuoksi ympäröitetty vaaroiden kanssa. Se on hyvä, kun se sypii vihreätä. Se saattaa itse ottaa vaaria ravintoon, mikä valo antaa kasville. Sitä ei petoelämässä saata. Niillä häätyy löytyä joku, joka laittaa ravinton heille. Siksi Pelle on henkivaarassa. Äiti jänis on hyvä raamattu tunteissa ja antaa Pellelle lausia, ettei saattaa tuntea itten turvallisena. Herra on minun paimene. Ei mulla mitään uupu. Se antaa minun levätä vihreitten vainioiden päällä. Se viepii minun vessiin, missä minä saan rauhan. Se virkistää minun ja johtaa minun oikeaan hänen nimen vuoksi. Vaikka mi kulkisin kuolemaan laaksossa, mie en tarvitse pelätä mitään pahaa. Hän on minun kanssa. Hänen sauva ja keppi lohuttavat minua. Se laittaa mulle pöydän minun vihamiesten silmissä. Se voitelee minun pään öljyllä ja antaa minun maljan vuota yli. Ainoastas hyvyys seuraa minua kaikilla elämän päivillä ja mie saan asua Herran talossa iänkaikkisesti. Vahvistuna niistä sanoista Pelle yrittää panna vastaan pölkötunteet, ettei niitä alkaisi ittuun ja estään häntä seuraamasta hänen omaa oikeustuntia, syömään sitä vihreätä ruohoa, mikä on saanut ravinton suoris aurinkosta ilman kenhen laittamisesta sen ravintoksi. Jos Pelle ei tohi syödä sitä, niin hänen suku kuolee ulos. Ei kukaan viimein huntera itse. Petoeläimet pitävät, että he on enemmän kehittyneet kuin jänikset. Ja nauttivat jäniksitten tyhmyydestä, mutta jänikset ei tarvitse ketään laittamaan heille ravintoa. Pelleen suku näyttävät puolustuskyvyttömältä hän pehmeillä käpälöillä. Mutta ne jäävät henkiin, vaikka niillä on niin paljon vihamiehiä. Ympäristösuojaanet. Niitä on valkea kuin lumi talvella ja harmaan ja bruunit kesällä. Pelle katsoo ihmisiä, jotka ajavat piiliä. Samalla lailla sitä pitäisi olla luonnollista johata ajatuksiakin. Monta kertaa sitä pelkää semmoista, mitä ei koskaan tapahtu. Se on niin kuin sanat, mitkä kuulostavat pelättävältä, mutta niissä ei ole mitään sisusta. Yksi päätön mies ilman ruumista kulki äänettömiltä askelheilla ylös trappuja. Se otti Framille veitteen, missä ei ollut terää eikä varretta.